Tervetuloa katsomaan ohjausvideota kotiutumisesta tekonivelleikkauksen jälkeen. Tällä videolla käydään läpi asiat, jotka sinun täytyy ottaa huomioon leikkauksesta kotiutuessasi. Kotiudut koksasta, kun kotiutuminen on turvallista. Voit kotiutua myös illalla ja viikonloppuna. Jos kotiudut läheisen kyydillä, sovi kyyti etukäteen. Voit kotiutua myös taksilla tai tarvittaessa paaritaksilla. Leikkauksen jälkeen kotona yleiskuntosi saattaa olla heikompi kuin yleensä. Sinulla voi olla kipuja, huonovointisuutta, huimausta, ummetusta tai unettomuutta. Tämän takia saatat tarvita apua toipilasvaiheessa. Saat koksasta reseptit ja ohjeet kotona käytettäviin kipulääkkeisiin, vatsansuojalääkkeeseen, laskimotukoksia ehkäisevään lääkkeeseen sekä tarvittaessa pahoinvoinnin estolääkitykseen. Tekonivelleikkauksen jälkeinen kipu ja kipulääkityksen tarve ovat yksilöllisiä. Toipumisen alkuvaiheessa kipu on usein kovaa ja kipulääkityksestä huolimatta saattaa kestää useita kuukausia. Käytä kipulääkkeitä leikkauksen jälkeen säännöllisesti koksasta saamiesi ohjeiden mukaan. Aktiivinen kuntoutuminen ja liikkuminen vaatii kipulääkkeiden käyttöä. Kipu ei saa olla esteenä liikkumiselle ja harjoittelulle. Kuntoutumisen edetessä ja kivun helpottaessa ensin vähennetään ja lopetetaan mahdolliset keskushermoston kautta vaikuttavat kipulääkkeet. Sen jälkeen tulehduskipulääkkeet ja viimeisenä parasetamolivalmiste. Käytä vatsaa suojaavaa lääkitystä ohjeen mukaan. Vatsansuojalääkitys ehkäisee mahalaukun limakalvon ärsytystä ja vaurioita, jotka voivat johtua leikkauksen aiheuttamasta elimistön stressitilasta ja kipulääkkeiden käytöstä. Kipulääkkeet saattavat aiheuttaa ummetusta. Seuraa, että vatsasi toimii säännöllisesti. Tarvittaessa voit ostaa apteekista vatsan toimintaa edistävää lääkitystä. Syö kuitupitoista ruokaa ja huolehdi riittävästä vedenjuonnista. Oman voinnin mukainen liikunta edistää myös vatsan toimintaa. Jos vatsasi ei toimi leikkauksen jälkeen muutamaan päivään ja vointisi heikkenee, ota yhteyttä koksaan tai oman alueesi päivystykseen. Leikkauksen jälkeen voi myös esiintyä kuvottavaa oloa tai ruokahaluttomuutta. Kotiutuessa sinulle voidaan määrätä tätä varten pahoinvointilääkettä. Turvotus haava-alueella ja koko leikatussa raajassa on normaalia. Turvotuksen laajuus ja kesto on yksilöllistä. Pientä turvottelua saattaa esiintyä useita kuukausia. Toipilasaikana raajan turvotusta voi ehkäistä liikkumalla säännöllisesti. Pitkään istuminen tai seisominen voivat lisätä turvotusta. Kohoasento ja kylmähoito useamman kerran päivässä vähentävät turvotusta. Mustelmat muodostuvat leikkausalueen ympäristöön ja leviävät usein laajalle alueelle, jopa jalkaterään saakka. Mustelmat saattavat olla kivuliaita ja niiden parantuminen vie usein viikkoja. Ne ovat kuitenkin vaarattomia ja häviävät itsestään. Haava-alueen normaaliin paranemiseen liittyy punoitusta ja kuumotusta, joka saattaa lisääntyä harjoittelun jälkeen. Haavavuoto on normaalia vielä kotiutusvaiheessa. Pidä haavasidosta 5 vuorokautta leikkauksen jälkeen. Mikäli haava vuotaa vielä tämän jälkeen, suojaa haavasidoksella, kunnes se on kuiva. Voit peseytyä normaaliin tapaan. Kuivaa leikkausalue puhtaalla pyyhkeellä kevyesti painelemalla. Tarvittaessa vaihda haavasidos aina puhtain ja pestyin käsin. Vältä turhaa haavan koskettelua. Varaa aika hakasten poistoon terveyskeskuksesta tai yksityiseltä palveluntarjoajalta. Saunaan voit mennä, kun hakasten poistosta on kulunut vuorokausi. Hakasten poiston jälkeen leikkausarpi voi olla kuiva tai kiristävä. Voit rasvata arpea perusvoiteella, kun haava on umpeutunut kokonaan. Laskimotukosten riski on aina olemassa leikkausten yhteydessä. Aktiivinen liikkuminen on paras tapa ehkäistä laskimotukoksia.
Leikkauksen jälkeen sinulle määrätään myös tukoksia ehkäisevä lääkitys. Laskimotukoksen oireita ovat jalan huomattava turvotus ja kivuliaisuus, joka ei vähene kohoasennossa tai kävellessä. Jalka voi olla poikkeuksellisen kivulias, kuumottava, punoittava, kosketusarka, kova tai se voi tuntua täyteläiseltä. Haavatulehduksen oireita ovat voimistunut kipu, punoitus, kuumotus, pitkään jatkunut vuoto tai kuume. Jos sinulla on edellä mainittuja oireita, ota yhteyttä Coxaan. Kun kotiudut Coxasta suoraan kotiin, olemme sinuun yhteydessä. Yhteydenoton aikana voit esittää meille kysymyksiä, jos jokin asia on jäänyt mietityttämään. Jälkitarkastuksen ajankohta määräytyy yksilöllisesti. Jälkitarkastuksen tarkoituksena on varmistaa, että olet kuntoutunut ja uusi tekonivel toimii normaalisti. Tekonivelleikkauksen toipumisajan kesto on yksilöllistä. Leikkauksen jälkeen toimintakyky palautuu muutamassa viikossa. Tavallisesti sairausloman pituus on yleensä 1-3 kuukautta. Kokonaisvaltainen kuntoutuminen tekonivelleikkauksesta voi kestää 1 tai 2 vuotta. Pelkkä tekonivelleikkaus ei tuo kivuttomuutta tai paranna toimintakykyä, mutta luo edellytykset näiden saavuttamiselle. Hyvä lopputulos edellyttää sinulta varhaista liikkeelle lähtöä ja aktiivista harjoittelua saamiesi ohjeiden mukaan. Lisätietoja tekonivelleikkauksesta kuntoutumiseen saat Coxan potilasoppaasta, Coxan verkkosivuilta ja Coxa-polku-sovelluksesta, mikäli olet ottanut sen käyttöösi. Voit myös aina olla puhelimitse yhteydessä Coxan asiakaspalveluun 03 311 715.